horse powers. This is pissapojan neste. There is no pissapojan neste. There is maybe huono säiliö. Mun mielestä tässä on. On tässä joku. Tässä on tähdestä, mutta tässä on pissapojan neste. Mutta ja. Ei se ole oo, koska miksi ois täällä? Jotain kuuluu sieltä auton sisältä. Voi ehkä keppiä ainakin irti. En tiedä kenen yli ajoin, mutta semmonen ihme helinä kuuluu tuolta. Onks tosta irronnut jotain tosta autosta? En tiedä yhtään. Helinä keiju kävi siellä. Helinä? Ajoutui vähän ulos ja mä olin ihan rinnalla ja hiakka vaan lensi. Ja mitään muista mennyt meidän ohi vaan siitä, mutta en tiedä sitä ihmeääntä. Mikä se on? Tiedätkö sieltä mitään? Me flying, never drop down, drop down. Smoking high, am I? Am not round, I'm not round. No denying what I got now, I got now. Keep an eye out.